Moro! Ai siekin oot lähtenyt kattoo mitä mie touhuan. No, mie näytän. Noniin. En mä oikein mitään hirveän isoa tehnyt tässä. Nyt parin viikkona. Ei oikein mitään sellaista hirveästi, mistä pystyisi kuvaamaan, niin tehdään tällään pien esitys, että mitä täällä touhutaan tälleen niinku muuta. Elikkä viimeksi, mihinkä me jäätiin, niin oli toi toinen puoli. Tää on nyt silleen niin kuin käytännössä vähän niin kuin noin niin kuin valmis. Tuossa on se säiliön paikka, mistä oli se, mitä mie tein siinä yhdellä videolla. Tää on oikeastaan nyt, siihen on pleksikin saatu paikalleen. Joo, mut nyt me on ollut tän vähän aikaa tässä toisella puolella. Eihän se traktorihytti ole mitään ilman ovea. Tähän on nyt väkerretty vanhalla kunnon kempillä, uskollisella kempillä. Itsuuteltu menemään pitkää saumaa. No aika lyhyttä, kun huijasi. Lyhyttä saumaa, niin tehty tollaan oven runko. Saankohan me jotenkin silleen kivasti fiksusti tämän koko näytölle. Tommonen. Tää on hankala, kun silloin mie tein tän hytin. Niin eihän mie silloin ajatellut, että tähän mitään ovea tekis. No. Nytpä siellä on ovi tulossa, niin nää geometriat ei ole aina välttämättä ihan sellaiset niinku optimit tähän ajatteluun, että nyt kun siellä laitetaan pleksi, niin miten se pleksi käyttäytyy. Onneksi toi pleksi on vähän sellaista, että ei ole niin jäykkää kuin lasi, niin se pikkusen muovautuu siihen muotoon, vaikka se nyt ei olekaan ihan suora. Mut. Tämmöstä täällä on touhuttu. Nyt on menossa lukitus. Toimii tolleen hienosti. Ei kannata katsoa saumoja. Sitten samalla tänne on tehty tällään totta kai kaasujousi, koska se on aika ilkeä tollaan ovi, niin pakko siinä on olla kaasujousi, kun tänne könyää tonne sisälle innokkaana, kun tulee lunta, niin pitäähän sit päästä auraamaan, niin se on ikävä, jos ovi tulee heti perässä mukaan, niin kaasujousella estetty moinen. Samallaan kaasujousi on tuolla takalasin. Varastin sen sieltä, kun ei ollut kuin yksi kaasujousi, niin laitetaan se tuon oveen. Takalasiin nyt ei tarvii. Tää on omasta mielestä aika hyvin onnistunut tämä lukkosysteemi. Siinä joutuu hetken aikaa miettiä, että miten tällään on kaikkein helpoin toteuttaa, mutta kyllähän sit rupes aivot raksuttamaan, että mitenkä se syntyy kaikkein helpoit.
Noin, naks. Ja moni miettii, että no miten sä nyt saat sen auki, kun siihen tulee pleksi. Niin. Tonne mä laitan tollasen jatkomutteri. Ihan vaan, ettei tuo takapää ole ihan valtoimenaan. Niin. Et se pikkusen edes tukee siitä. Tähän laitetaan tappi tälle puolelle ja sitten täältä alapuolelta jotenkin tulee sitten. Täältä näkyy tää tanko, niin täältä sitten alapuolelta tappi sit ulkopuolelle. Saa nähdä miten onnistuu. Ehkä se jotenkin tulee onnistumaan. Tähän on aikaa tyytyväinen. Hienosti toimii. Ja samalla piti laittaa sitten tonne toi stoppari. Rajoitin. Kun tonne ei hirveetä rakoa ei jää. Niin vaikka tän ihan niin se ei tuolta ota kiinni. Niin nyt ei pääse toi varsikaan sitten taittumaan. Se on ilkeä, jos se pääsee taittumaan, niin sehän ei sitten toimi. Ja menee kun ladonovi kiinni. Ja pysyy. Nyt tulee, ei ole maksettu mainos, mutta suosittelen hommaamaan. On jokaisen euron arvoinen. Elikkä maskihan on Esapin Sentinel A50. Aikaisemmin mulla oli tällainen ihan perus Motonet puuilo mallin telvini. No näihinhän ei ole vaihdettavaa paristoa. Joissain ehkä vähän kalliimmissa saattaa olla, mutta toikin oliko muistaakseni 30, niin tuossa ei ole sit vaihdettavaa paristoa ja se säätö ei ole niin hyvä kuin tässä Esapissa. Täällä on kosketusnäyttö. Tää on toistaiseksi vielä toiminut hyvin. Onhan tästä jo uusi mallikin. Tää alkaa olla jo pari vuotta ollut. Huomaa tästä aika huonossa kunnossa tuo linssi. Mut kannattaa hommata, jos hitsaat paljon ja sulla on tollanen maski, niin suosittelen käyttämään. On toimiva maski. Ja täytyy kyllä sanoa, Pappavainan vanha kemppi toimii edelleen kuin unelma. 2 kertaa käynyt korjaamalla. Ja vielä laulaa. Hienosti laulaa. Täytyy kyllä varmaan jossain vaiheessa ihan ostaa joku vähän uudempaa mallia. Siinäpä olisi nyt sellainen väliaika tiedotepläjäys. Ei tää nyt hirveästi mitään isoa ole tapahtunut, missä pystyisi kuvaamaan ihan sellaista kunnon materiaalia, niin tehdään tällainen väliaikaistiedote, mitä täällä touhutaan. Sitten kun toi kevät tosta alkaa, niin eiköhän sit rupee tapahtumaan jotain vähän mielenkiintoisempaa.
Tää nyt on vähän tällaista yksitoikkoista. Tää touhu. Ehkä noin yrityshommat kiitosta. Yrityshommat kiitosta vähän. Kokee pienen pyrähdyksen ylöspäin. Onhan autoprojekti jois, kun vaan jaksaisi tehdä. Ja onhan se, vaatii se aina rahaa. 2 Volvoa ja Camaro ja Rami. Ja 2 autoa, joita pitää hitsata. Ruostekorjaus. Aina niin ihana. Välttäkää, jos pystytte. Joten ei muuta kuin seuraavan videon. Kiitos kun katsoit. Ota kanava tilaukseen. Se on moro.